Maraa ja täällä on koira. Mikä sun nimi on? Hau hau. Joo, siis jos ette ymmärrä koiran kieltä, niin ihan sama. Ja siis maisteluvideo! Ja nyt me maistellaan tämmöstä keltaista mambaa. Koira lähti avaamaan sitä. Meni ohi. Ei vittu. Viisi. 5/6. 6/5. 10. Oliko se hyvä? Ei, sun ei pitää tätä. Nää ne. Mä opetan sille aina koiran kieltä, se on niin daamäässä eikä se osaa. Sitten tämmönen Sitten tämmönen mansikan makuinen mamma. Me molemmat saatiin turpaansa. Älä heitä siihen kameraan, eikä koirat naura. Viisi kautta viisi. No niin, mikä koiran arvosana? Heippa, tyhmä.